tänne ihanko pihalla pihapongausta-tapahtumaan ja bongauksen kesäkauden avajaisiin. Nyt tarvitaan OKNSVYPPtä. Ai mitä? OKNSVYPPtä. Ai Ounasvaaran kellonosturin syvästi vajaamielistä yhteispelastuspartiota. Ei vaan Oulun kaupungin nuorisoasiainkeskuksen sosiaalisen vahvistamisen yksikön palvelupäällikköä. Jaana Valtanen. Kerron mielelläni, mistä on kysymys. Nythän on kysymys työpajan nuorten taide- ja kulttuuritapahtumasta Ihanko pihalla. Melko solakka, nokka terävä ja yläperä vihertävä. Outi Hödönmäki! Outi Hödönmäki! Ja syntyi Vihkonen, josta tuli tässä vähän esimakua. Nimeltään Tää on mun juttu. No nyt ei auta tupeksia kiikerit, jos taijas loppu heti valmiiksi, niin päästään finalistiin kärkeen! Pintamalli voittaa meidän! Tuo se on! Miten sinä sitä? Minä teen! Rengastetaan se! Kiinni on ja pysyy! Mä oon J.S. Gräsä. Tän tapahtuman festarin suojelija. Skede junnu lautoinen, rassaajat autoinen. Haluaisimme vielä muistuttaa, että Valle Cafeen lava on vapaa lava ja sinne voi mennä varaamaan itsellensä esiintymisvuoron liitotaululle. Kiitos!